Tervetuloa uuteen liveen. Tänään saan vieraaksi mun aivan mahtavan asiakkaan Janin. Tullaan puhumaan siitä, että mitä sokeririippuvuus on tarkoittanut Janin elämän suhteen. Hän on ollut nyt 4 kuukautta raittiina ja aika mielettömiä muutoksia on siellä taustalla. Niin odotetaanpa sitä, että Jani pääsee tänne linjoille ja saan sitten liittymispyynnön sieltä. Pieni viive on. Tuosta. No niin. Ihan vielä ei päässyt tuosta. Katsotaanpa, että onnistuuko. No niin. Terve. Nyt näkyy ja kuuluu. Ilmeisesti myös sinne. Joo, kyllä. Kuuluu ja näkyy. Hei, hienoa. Minä jo vähän alustinkin tuossa tätä meidän juttutuokiota sillä, että tosiaan ollaan lähdetty sun kanssa 4 kuukautta sitten sokeririippuvuutta ja sen oireita työstämään. Eli sukelletaan tänään sun tarinaan. Mietin vähän semmoista, että ennen kuin lähdetään käymään kaikkia sitä läpi, mistä me ollaan aikaisemmin jo puhuttu, niin haluatko vähän kertoa, että kuka, mitä ja miksi? No joo, siis mä oon Jani Välimäki, 50 mies täältä Etelä-Pohjanmaalta. Ja oikeastaan koko aikuiselämän on niin kuin taistellut lähinnä niin kuin ylipainon kanssa. Se on niin kuin tuottanut mulle niin kuin ongelmia ja kaikella. Sanotaan niin, että kaikenlaista on siihen kokeillut. Kaikkea mahdollista ja vähän mahdotontakin. Ja nyt ollaan sitten tässä, missä nyt ollaan. Kyllä. No avaa vähän sitä, että ennen kuin me lähdettiin sun kanssa työskentelemään tuolla viime vuoden puolella, mikä se sun tilanne oli? Kaikki olet kokeillut. No joo, siis mun tilanne oli semmoinen, että mulla oli siinä takana aika monta vuotta itse asiassa sellaista niin kuin jojoiluhommaa juuri tämän laihdutuksen kanssa, että mä laihdutin ja repsahdin ja laihdutin ja sellaista oli niin kuin varmaan 3-4 vuotta ja mä olin niin kuin hyvin väsynyt, siis niin kuin kaikella lailla, että olin väsynyt niin kuin tietysti ihan fyysisesti, mutta sitten eniten ehkä kuitenkin henkisesti, että semmoinen tietysti kun tietää jonkun ongelman ja sitten aina innostuu jostain uudesta jutusta ja sitten kun se menee ennemmin tai vähän myöhemmin pieleen, niin sehän on aina niin kuin sellainen valtava pettymys ja sitten niin kuin aina se, että tulee niin kuin niitä semmoisia epäuskojuttuja, että ei tää niin kuin, että mä en niin kuin onnistu ikinä tässä hommassa. Ja mä olin niin kuin sellaisessa tilanteessa. Mulla oli semmoinen, niin kuin mä jaksoin kyllä tehdä niin kuin päivätyöt ja kaikki tommoiset niin kuin pakolliset velvoitteet, mutta oikeastaan mitään muuta mä en sitten jaksanutkaan. Eli mä tein päivän työt ja sitten lempiasento oli sen jälkeen aina vaakataso, että sohvalla niin kuin makailin ja sitten palkitsin tietenkin itteni, koska olin suoriutunut työpäivästä, niin palkitsin niin kuin sitten kaikilla herkuilla. Että sehän on mulla ollut se suuri ongelma juuri siinä, että se on aina ollut se, että jos pitää itseään jotenkin palkita tai niin kuin, niin se on aina ollut juuri se tapa sitten, että niin kuin kaikkea väärää ja paljon, sanotaan nyt niin, kiteytetysti. Kyllä. Ja kun se on niin semmoinen musta itsesabotaasin kehä, että sitä haluaa ja samalla ei halua. Ja just niin kuin sinäkin, että on yrittänyt etsiä niitä monenlaisia eri keinoja. Ja pelkät fyysiset jutut ei siellä vaan loppupeleissä toimi, jos on sokeririippuvuudesta kysymys. Ja sitten me aletaan syyllistää itseä hirveästi siitä, että no mikä musta nyt on vialla. Siis nimenomaan justiin tämä, että kun tavallaan niin kuin tajuaa kyllä, että siis tietää, että no niin tyhmä mä en ole, että mä en tietäisi, että tässä on niin kuin jotain ongelmaa, mutta että juuri sen takia sitten toisaalta tuntuu niin tyhmältä aina se, että se menee aina niin kuin pilalle kaikki ne tavallaan, kun aloittaa jonkun ja on siitä innoissaan ja kaiken niin kuin omasta mielestään tekee kaikki oikein, mutta sitten aina niin kuin muutama viikko ja taas niin kuin aloitat ikään kuin nollasta tai jopa sen alapuolelta, niin se on vähän sellainen, niin kuin tavallaan ajatella, että en mä nyt ole näin tyhmä, mutta kai mä sitten oon, kun en mä kerran niin kuin vaan tajua tai opi tai
että samat virheet ikään kuin, niin kuin tekee aina vaan uudestaan, niin siinä ehkä on juuri se, mikä eniten niin kuin syö miestä. Niinpä. No mistä sä sitten, jos miettii tavallaan sitä sokeririippuvuuden oireilua, niin minkälaisista jutuista se kärsit tai mitkä auttaa huomaan, että tässä on ehkä jotain muutakin kuin se ylipaino vaan siellä taustalla? No sanotaan nyt niin, että olen mä nyt aina tiennyt sen, että makea ja semmoiset herkut, että ne on mulle se suurin ongelma. Että mä en ole ehkä koskaan ollut missään porukassa se, joka syö kaikista suurimpia lautasellisia niin kuin ruokaa, vaan mulla on ollut justiin kaikki välipalat ja semmoiset niin kuin, no herkut, sellaiset kaikki, mitä on niin kuin helppo tavallaan vähän aina jääkaapin ohi kävellessä, niin napata suuhun ja tällaista. Että sen tiesin kyllä toki, mutta niin kuin sitten se, että se rupesi sitten jossain kohtaa menee vähän niin, että tajus, että ne asiat on niin kuin syömiseen liittyvät asiat on tavallaan aina niin kuin mielessä jotenkin, että aamulla ensimmäiseksi ja illalla viimeiseksi. Niin kuin, että periaatteessa on ne, mikä ehkä oikeasti, niin kuin, kun mä aloin sitä miettiä sitten, tai olin miettinyt tietysti jo moneenkin kertaan, mutta oli siinä vaiheessa semmoinen työ, että mulla oli aika paljon reissuhommissa. Ja oltiin sitten aina hotellissa, majoituttiin. Ja mä niin kuin tajusin, tai rupesin miettimään, että varmaan aivan nämä mun työkaverit kaikki ei ole samanlaisia kuin minä, että ne ehkä ei niin kuin edellisenä päivänä ei ole niin kuin ikään kuin fiilistele sitä seuraavan aamun hotelli-aamupalasta. Että niin kuin jotenkin musta se oli itselle sellainen merkki, että ei tämä nyt ole niin kuin tavallista, että jos mä oon jossain reissussa, niin mä niin kuin mietin, niin kuin, että se on niin kuin tärkeä asia mulle seuraavana aamun hotelli-aamupala. Ja sitten mä menin siinä vielä niin pitkälle, että mä laitoin kello herättämään siis niin kuin suurin piirtein tuntia aikaisemmin, kuin olisi ollut pakko herätä. Ihan sillä, että mä pääsen lähteen sinne niin kuin yksin ilman niitä mun työkavereita, että saa oikein niin kuin huolella vetää siis ilman, että tarvii niin kuin kenenkään muun takia tavallaan niin kuin himmailla sitä hommaa. Et se meni vähän semmoiseksi aika oudoksi jo. Niin kuin, ja siitä niin kuin tajusin, että no pakkohan tälle jotain niin kuin on tehdä, mutta en mä tavallaan sitten niin kuin siinäkään vaiheessa, no joo, sokeririippuvuus, olihan se nyt sanana mulle jotenkin siis, että ei se nyt ihan puun takaa tullut, mutta en mä oikeastaan tiennyt siitä niin kuin hirveästi mitään, että sitten se on nyt vasta tämän meidän yhteisen matkan jälkeen niin kuin on vähän ruvennut aukeamaan, mistä tässä on niin kuin kysymys. Mikä sitten taas toisaalta on ollut niin kuin, jos vertaa niin kuin miettii näitä mun kaikkia aikaisempia, kun on ollut kaikenlaisia mahdollisia laihdutuskuurihommia ja muita, mitä on kokeillut, niin ehkä tämä Addix oli sitten niin kuin ensimmäinen, että kun täällä niin kuin tavallaan selvisi se, että tämä mun ongelma oikeasti on niin kuin tämä sokeririippuvuus. Eli se oli niin kuin eka kerta, kun se tavallaan joku sen sanoi oikein niin kuin ääneen ja se tavallaan vähän niin kuin testattiinkin ja niin kuin sillä varmennettiin, että mistä on kysymys. Niin sehän oli tavallaan heti semmoinen yksi aika iso juttu niin kuin mulle itselle, että niin kuin tiedät varmaan, että jos on asioita, että vaikka se uutinen olisi huonokin, niin se on kuitenkin hyvä, että niin kuin tietää, että mistä on kysymys. Että ei tavallaan ole sellaista, niin kuin, no niin kuin aiemmin oli ollut, että joo, tietää, että mä käyttäydyn näin, mutta se, että miksi, niin se on niin kuin aina huono. Että sitten kun ruvettiin puhua niin kuin oikeasta asiasta ja tavallaan ryhdyttiin hoitamaan niin kuin sitä varsinaista ongelmaa, eikä vaan niitä oireita, niin se on ollut mun mielestä tässä nyt heti ikään kuin alusta asti jo tuntuu, että nyt ollaan niin kuin oikealla jäljellä tässä hommassa. Kyllä. Miltä susta tuntuu ihan niin kuin konkreettisesti kuulla se, että on sokeririippuvainen? Koska mehän tehtiin sun kanssa myös se sugar-kartoitus, joka on diagnostinen väli. Sen toteamisen, että nähdään, että missä vaiheessa se oma riippuvuus on. Se vaikuttaa tosi paljon siihen, minkälaisia vaikka hoitotoimenpiteitä me tehdään. Niin mitä ajatuksia? Mä muistan,
mä muistan, kun sä kerroit mulle siitä, että missä kohtaa sitä addiktiota mä oon, niin kyllähän tavallaan niin kuin kauhistikin, että kuulostihan sen aika hurjalta hommalta ne. Mutta sitten toisaalta kyllä, niin kuin jo sanoin, niin kyllä ehkä päällimmäisenä kuitenkin oli niin kuin semmoinen helpotus tavallaan, että niin kuin, okei, että niin kuin tavallaan, että kun niiden omien toimintojensa takia oli pitänyt itteensä niin kuin silleen, että eihän kukaan ei ole niin kuin näin tyhmä kuin minä. Että tavallaan piti itteensä vaan niin kuin idioottina. Mutta sitten kun sitä ruvettiin niin kuin puhua ja sitten kun luki ja sä kerroit kaikkia, niin kuin, mitä tähän hommaan niin kuin kuuluu, niin nehän sitten toisaalta sitten ne omat käytöstavat tavallaan sai niin kuin semmoisia, että no niin, että nämähän nyt vaan niin kuin kuuluu tähän juttuun. Että kyllä se niin kuin loppujen lopuksi niin kuin helpotti, vaikka samalla. Toi on myös mun kokemus useamman vuoden takaa, silloin kun mulle tehtiin se ja katsottiin, että onko tämä nyt sokeririippuvuus vai ei. Ja mä muistan, että siinä omassa kartoituksessa, kun sain ne tulokset, niin mä aloin itkemään siitä huojennuksesta, koska se oli niin osoitus siitä, että se vika ei ole mussa. Mulla on oikeasti tilaa, ja mikä vaikuttaa mun aivoihin ja sitä kautta mun käytökseen sen syömisen kanssa. Ja sitten kun alkoi saamaan tietoa, niin pystyi, ja sai myös sen motivaatio lähteä muuttumaan ja muuttamaan asioita. Aivan. Hei, kun sä mainitsit... Ja sitten... Niin, sano vaan. Kun mä sitä menisin sanoa tähän, että sitten niin kuin sekin vielä tähän samaan tavallaan, että kun oli niin kuin ollut aika yksin näiden omien ajatusten kanssa ja niistä ei oikein ollut kellekään voinut edes puhua tai ei ollut huvittanut siis niin kuin puhua, koska ajattelin, että ei kukaan edes tajua tämmöistä juttua, ainakaan niin kuin omasta tuttavapiiristä, niin sitten nyt kun on tämä vertaistukiryhmä, mikä on Addiksissa, niin sekin oli aika sellainen niin kuin silmiä avaava juttu, että kun siellä niin kuin kuunteli sitten ihmisiä, niin tajusi, että nämähän on kaikki, niin kuin, näillä on ihan samoja juttuja, niin kuin, mitä itse oli niin kuin oman pään sisällä pyöritellyt ja ajatellut, että näin hulluja ei varmaan ole kenelläkään ajatuksia kuin mulla, mutta sitten se jotenkin niin kuin, siinä alkaisi niin kuin senkin tajuamaan, että ei tämä nyt silti niin kuin, ei tämä ole pelkästään mun oman pään sisällä, vaan tämä niin kuin on monella muullakin ja tämä niin kuin kuuluu tähän juttuun, että se kyllä niin kuin helpotti niin kuin tavallaan asiaa kanssa aika paljon. Niinpä, koska se on niin tiukassa se häpeä siitä omasta käytöksestä. Ei monesti edes tiedosta, mihin kaikkeen se vaikuttaa. Muuta kuin sitä niin pohtii just tavallaan sitä, että en ikinä halua jakaa vaikka, tai en haluaisi, että kukaan näkisi, miten minä syön. Ja silti sitä niin kuin jatkaa sitä hullua käytöstä siellä, mutta sen takia on niin tärkeää avata se oma suu. Ja siksihän mekin puhutaan tässä nyt, koska on aika ihmeellistä, että okei, sä oot 50, kokeillut vaikka mitä keinoja, ja tämä on vasta ollut se, mikä niin oikeasti on alkanut toimimaan siellä. Kyllä, nimenomaan niin. Mitkä sulla on ollut tällä matkalla semmoisia isoimpia saavutuksia? Jaa, no varmaan nyt se, että mä oon nyt ollut 4 kuukautta niin kuin raittiina tuosta sokerihommasta, niin kyllä mä sitä, niin kuin, sitä omasta näkökulmastani pidän aika hyvänä saavutuksena sillä lailla, että se nyt tietysti on sellainen lähtökohta, mutta en mä oikeastaan ehkä, no ehkä se on kuitenkin, jos nyt joku yksi asia pitää sanoa, mutta että tavallaan sitten aika montakin juttua, niin kuin, no se on jo mun mielestä iso saavutus, että saatiin tähän asiaan, niin kuin sain niin kuin itse tähän tiedon, että mistä nyt on kysymys. Että se ei ole, että ollaan tavallaan niin kuin oikealla tiellä nyt joka tapauksessa. Että se on niin kuin, en mä osaa sitä oikein sen kummemmin miettiä. Mä niin kuin, tiedostan, että tämä on niin kuin ihan hyvässä alussa nyt tämä mun matka, mutta että kyllä mä myös senkin tiedän, että on tässä vielä paljon niin kuin tehtävääkin, että ei tässä niin kuin pysty oikein hekseleitä vielä hirveästi silti paukutella, että niin kuin loppujen lopuksi, että onhan tässä niin kuin haasteita olemassa, vaikka hyvällä tiellä ollaankin. Kyllä, ja niitä haasteita tulee, että ei se toipumisen matka vaan mene silleen, että päästään pelkästään helpolla tai just sanon tätä. Itse asiassa, niin, itse asiassa mulla justiin se, että se aivan alkuhan oli mulle jotenkin sellainen, että tuntui,
mä jopa niin kuin itse tajusin, että niin kuin, tämä tuntuu nyt niin kuin liian helpolta ikään kuin ollakseen totta, mutta että joo, kyllähän tässä on sitten matkan varrella ollut niitä niin kuin haasteellisia päiviä, mutta ne on onneksi ollut kuitenkin semmoisia yksittäisiä hetkiä sitten, että niin kuin pääsääntöisesti on mennyt kyllä tosi hyviä, niin kuin yllättävänkin kivuttomasti. Kyllä, ja niistä hetkistä pitää oikeasti nauttia. Me ei voi sanoa niin kuin ennalta toiselle, että kuinka helppoa tai kuinka vaikeaa se on. Se on kaikki aina niin yksilöllistä. Mutta tavallaan just se, niin kuin mitä kuulee sustakin, sellainen tietty tyyneys sen suhteen, että nyt kun tietää, mikä se on se ydinongelma ollut, se ei ole ollut sun syytä, ja sulla on tieto, miten toimia tavallaan itsesi puolella, niin ei ole semmoista jatkuvaa kapasiteettia tarvitse käyttää siihen, että mikä on nyt se seuraavaksi paras ratkaisu vaikka siihen laihduttamiseen tai muuhun, koska se on tosi väsyttävä sykli, niin kuin sä tuossa alussa sanoitkin. Kyllä, ja sitten toisaalta nyt on ehkä sekin jotenkin, että mä oon niinku tavallaan, no valehtelisinhan mä, jos mä sanoisin, että mä en ole käynyt puntarilla, mutta oon käynyt, mutta että mä oon jotenkin nyt itse asiassa päässyt vähän siitäkin, että mä en tavallaan oikeastaan koe, että mä nyt olisin niinku millään laihdutuskuurilla. Tai niinku edes, että se laihdutus olisi mulle nyt se ykkösjuttu, vaan tavallaan nyt kun tietää jotenkin sen, mikä homma on niinku taustalla, niin jotenkin tuntuu, että nyt niinku riittää se tieto, että niinku on niinku siinä mielessä on niinku raittia siitä sokerihommasta ja tietää, että kyllä se painojuttukin siinä niinku varmasti, tuskin se niinku väärään suuntaan menee sekään tässä. Että en mä niinku hirveästi edes mieti sitä nyt tällä hetkellä sitä. Se on tosi hyvä, ettei sitä nyt mieti, mutta se on myös ihan luonnollista, että alussa se on tosi fiksautunut myös se ajatus, että haluaisi seurata painoa, koska se on se ainoa mittari, miten me ollaan tyypillisesti katsottu, että onnistutaanko me vai ei. Joo, kyllä, ja sehän on niin kuin yleensä mulla on ollut, kun on näitä laihdutuskuureja ollut, niin siis se, että sä puntarilla niin kuin on tehnyt mieli käydä niin kuin 2 kertaa päivässä, missä ei tietenkään ole niin kuin mitään järkeä, mutta että se on nimenomaan, että se on usein niin kuin se ainut mittari, mitä on niin kuin miettinyt ja mitä on niin kuin seurannut. Että se on nyt, sekin asia on nyt ollut vähän toisin, että en ole silleen niin hirveästi siihen asiaan keskittynyt. Niinpä, ja mietin ihan sitä, että jos mietin omalla kohdalla tai mun asiakkaiden kohdalla, niin se on tosi iso sitoumus ja hyväksyminen lähteä hoitamaan sokeririippuvuutta. Niin oliko sulla jotain epäilyksiä sen suhteen? Ai niin kuin tämän addiksi-jutun suhteen vai minkä suhteen? Totta kai. Muutoksen ja addiksin suhteen, että kun se on niin iso askel. Joo, totta kai oli. Ja niin kuin siis tämmöinen niin kuin minä, joka on kokeillut niin monenlaista ja niin kuin kaikkiin periaatteessa pettynyt, niin totta kai mä olin niin kuin tässäkin sitä niin kuin jotenkin lähtökohtaisesti, että eipä tästä nyt kyllä varmaan mitään tule. Että niin kuin se lähtökohta on semmoinen, kun riittävän monta kertaa niin kuin tavallaan pettyy kaikkiin erilaisiin hommiin, niin kyllähän se ja varmaan nyt tietysti sitten ehkä meikäläinen nyt on jo niin kuin luonteeltaan vähän semmoinen, että ennemmin niin kuin pessimisti lähtökohtaisesti, että epäilin hyvinkin paljon ja epäilin myös niin kuin tietysti itteeni nyt lähinnä, että kuinka nyt vaan, että katsotaan nyt meneekö nyt 2 viikkoa vai menisikö 4 viikkoa, mutta vähän niin kuin se lähtökohta oli kyllä se, että en todellakaan ollut sillä lailla aluksi, että olisin ollut, että kyllä nyt tämä onnistuu varmasti. Että ei todellakaan, ei ollut semmoinen fiilis. Joo, odotan myös sitä päivää, kun mulle tulee joskus asiakas, joka on sillä fiiliksellä, koska kaikkien ykköspelko on epäonnistuminen. Siis ei siltä voi välttää, kun siellä on paljon niitä kokeiluja takana niin kyllä se luottaa itse usein aika nollassa. Niinhän se on ja onhan se toisaalta sitten tietysti niin kuin aikuinen ihminen tajuaa senkin että kun puhutaan kumminkin aika isoista elämänmuutoksista, että sä oot nyt tehnyt niin kuin vaikka nyt 30 vuotta jotain asiaa jollain tavalla ja sitten kun sä yhtäkkiä rupeatkin tekemään asioita eri tavalla, niin eihän se nyt voi olla niin kuin aivan helppo ja yksinkertainen asia, että kyllähän se on niin kuin jo lähtökohtaisesti niin kuin onhan ne isoja asioita kuitenkin, että ihminenhän on vähän semmoinen, että kun se omaksuu jonkun tyylin tehdä juttuja, niin ei sitä ihan helposti niin pääse kuitenkaan eroon
sitten niistä vanhoista tavoista. Mä tiedän sen niin kuin itse siitäkin, että mä oon aikoinaan niin kuin polttanut tupakkaa ja mä oon joskus 10 vuotta sitten lopetin sen. Sen jutun, niin siitäkin nyt tiedän kyllä jo esimerkiksi siitä hommasta, että ei se ole aivan yksinkertainen asia, vaikka sä kuinka sen päättäisit, että nyt se niin kuin loppuu ja näin, niin kyllähän se on, kun sä oot tottunut johonkin asiaan ja semmoisia, että aina määrätyissä tilanteissa teet määrättyjä asioita, niin kyllähän ne aika pitkään on niin kuin mielessä sitten, kun jotain rupeaa tekemään toisin. Niinpä. Mutta mikä sitten, sulla epäilytti tosi paljon, niin miksi sä lähit kuitenkin mukaan? Että on sulla varmaan jotain odotuksia ollut. On, siis totta kai, mutta niin kuin, no ehkä sitten loppujen lopuksi se, miksi mä sitten niin kuin päätin lähteä, niin jollakin lailla se varmaan niin kuin ehkä liittyy tähän mun ikäänkin. Mulla ei ole mitään isompia niin kuin ikäkriisejä ollut koskaan, mutta silloin kun ihminen täyttää 50, niin se jotenkin automaattisesti ajattelee niin, että okei, että nyt ollaan niin kuin, ei nyt loppusuoralla, mutta melko varmasti tietää, että vähemmän on niin kuin jäljellä matkaa kuin mitä on niin kuin tähän asti tultu. Ja sitten tietysti tällä ikään kuin sitten tietää ja näkee ja tietysti omassa kropassakin tuntuu, että niin kuin kaikenlaista kolotusta ja muuta tulee ja miettii, että niin kuin, ei tämä nyt varmaan tästä niin kuin itsellään ainakaan niin kuin parempaan suuntaan mene, jos ei niin kuin jotain ala tekemään asian eteen. Niin jotenkin se, että tietysti ihminen haluaisi kuitenkin elää niin kuin mahdollisimman terveenä ja niin kuin hyvävointisena. Ja sillä tavalla, niin ehkä mä olin vähän sillä lailla niin kuin selkä seinää vasten siinä, niin kuin, kun tausta oli se, että kaikenlaista oli kokeiltu ja mähän tähän Artiksi-hommaankin oli jo paljon aiemmin törmännyt jossain, niin kuin, mä en muista varmaan netistä tai jotain kautta mä kuitenkin tiesin sun olemassaolosta, mutta että kyllä se oli niin kuin kummitellut tämäkin juttu niin kuin siellä taustalla, mutta sitten kun tähän tosin ennen kuin lähdin mukaan, niin sitten jotenkin musta tuntui, että kyllä tämäkin nyt pitää niin kuin kokeilla, että se varmaan oli, että ikä ja sitten se, että oli selkä seinää vasten, niin se oli varmaan se, että mä ajattelin, että katsotaan nyt tämäkin, että olisiko tästä nyt sitten mulle konstiksi. Nimenomaan. Ja yksi päivä kerrallaan ollaan tultu nyt siihen, että ainakin 4 kuukauden aikana on just näin. Se on melkoinen. Kyllä. Mitä sitten sun tässä niin kuin matkalla on ollut ne isoimmat haasteet? Koska niitäkin on, mun mielestä niistä on hyvä aina puhua avoimesti. No kyllä, mä sanoisin näin, että ehkä niin kuin mun kohdalla niin kuin suurin hankaluus on niin kuin ollut niin kuin matkapäivät, tai siis reissaamiset, että kotonahan niin kuin, mäkin olen niin puolison kanssa asutaan kahdestaan, niin se on niin kotona on jotenkin selkeätä kaikki, koska me ollaan niin kuin molemmat nyt oltu sillä tavalla niin kuin suunnilleen samoilla ruokavalioilla ja muuta nyt, että tavallaan kun kotona ei ole niin kuin mitään houkutuksia, että kun käy kaupassa niin kuin järki päässä ja pysyy ostoslistassa eikä osta mitään sivusta, niin eihän kotona ole tavallaan mitään ongelmaa. Että ongelma on ennemmin sitten, kun sä oot reissun päällä jossain ja niin kuin käyt huoltoasemilla tai missä tahansa nyt ravintolassa, niin kyllähän siellä nyt tulee usein, siis siellä voisi tulla semmoinen kiusaus, että nyt tekisi kyllä mieli ostaa jotain tuommoista ja näin. Että ehdottomasti se niin kuin reissun päällä oleminen on ollut mulle niin kuin haasteellisin juttu. Ja varsinkin sitten, että kyllähän sä vielä pystyt, niin kuin, jos nyt puhutaan siis Suomessa matkailusta, niin kyllähän sä lounasaikaan, kun sä kuljet tuolla, niin pystyt aika helposti tekemään hyviä valintoja, siis jossain lounasbuffetissa, kun otat kasviksia ja lihaa ja tällä lailla, mutta se, että jos sä joudut matkustamaan niin kuin öisin, että sä käyt jossain yöhuoltoasemalla, niin siellä onkin jo siihen aikaan 1:30 aikana yöllä, se on just huomattavasti haasteellisempaa syödä niin kuin järkevästi, niin semmoiset, ne on niin kuin hankalimpia. Mikä niissä
auttanut sitten, koska sä oot noistakin selvinnyt ilman mitään repsahduksia tai lipsahduksia? No joo, no siis ehkä eniten on auttanut se, että mä oon vähän aika paljonkin itse asiassa niin kuin miettinyt etukäteen näitä, kun mä oon tiennyt, että mulla on vaikka työmatka tulossa, niin mä oon niin kuin miettinyt, ja jos mä oon tiennyt, että on esimerkiksi yömatkustamista, niin eväitä, että eväät on sitten toisaalta se, millä sitten pystyy niin kuin aika helposti niin kuin valitsemaan sillä tavalla järkeviä vaihtoehtoja. Ja sitten se, mikä siis, jos vertaa niin kuin sanotaan edelliseen elämään tai aiempaan elämään, niin se, että tajuaa sen, että niin kuin se ruokarytmihän on todella tärkeä. Sitäkin mulle on niin kuin, toitotettu kaikenlaisissa mahdollisissa laihdutuskuureissa, mutta mä en ole sitä oikeastaan ennen niin kuin tajunnutkaan, miten tärkeä juttu se on. Että nyt tässä mä oon niin kuin oikeastaan ekaa kertaa ottanut sen asian silleen hyvin tosissaan vakavasti, että niin kuin mä oon pyrkinyt pitämään sen ruokarytmin aika laillakin tarkkana koko ajan. Että se, että jos nyt miettii niin kuin sitä reissaamista, että jos sä oot tuolla yöllä ajelet jossain ja sitten sä oot niin kuin jättänyt pari ruokailukertaa välistä ihan sillä, että sä ajattelet, että kyllä sä nyt kotiin jaksat niin kuin syömättäkin, niin se on niin kuin se isoin virhe, että sitten kun sä meet jonnekin vaikka nyt sinne huoltoasemalle sitten yöllä ja sä oot niin kuin aivan järjettömän nälkäinen, niin silloinhan tehdään niin kuin ne suurimmat virheet, se on niin kuin aivan varma asia, että olen siis siitä pitänyt kiinni, että mulla on niin kuin riittävästi reissussa mukana järkeviä valintoja, niin kuin mitä syödä niin, että pysyy niin kuin ruokarytmi suunnilleen järkevänä. Niin se on varmaan ollut se tapa, millä on päästy niin tähän asti. Niin, mietin just sitä, että jos miettii sitä ajallista investointia, mikä menee siihen suunnitteluun ja vaikka eväiden tekemiseen, niin se on kuitenkin huikeasti paljon pienempi kuin se, että me jouduttaisiin joka ikinen päivä viettämään siinä huonossa olossa, mikä on ollut silloin aikaisemmin. Kyllä. Ja et siellä on niinku oikeasti vaakakupissa kaksi asiaa. Sen suhteen. Sun tarina on niin inspiroiva oikeasti. Mitä? Sun tarina on niin inspiroiva. Niin. Tämä on ollut ihan... No hyvä, jos on kyllä. Se mustakin tuntuu ihan nyt mukavalta tarinalta tässä vaiheessa. Niin, se on justiin se suunnittelu on mun mielestä. Ja sitten mulla on vielä se, että mulla oli sama juttu silloin sen tupakan kanssa. Että mä oon huomannut sen, että kun mä pääsen niin kuin, että nytkin kun on tää 4 kuukautta tultu, niin nyt mulla tavallaan on heti semmoinen olo, että mä jotenkin ajattelen niin, että nyt on niin kuin huomattavasti korkeampi kynnys repsahtaa kuin esimerkiksi vaikka 2 kuukautta takaperin, että mulle tulee aika äkkiä se semmoinen, että no ei, nyt niin kuin tuntuisi tyhmältä niin kuin repsahtaa, kun on näin pitkään jo menty, että mä en millään jaksaisi aloittaa taas niin kuin siitä päivä nollasta uudestaan, että sekin on mulla, että mulla on puhelimessa semmoinen joku ohjelma, mistä näkee, niin kuin, että montako päivää nyt on oltu, niin se on jotenkin itse asiassa, vaikka se tuntuu niin kuin tyhmältä ja pieneltä jutulta, mutta se on kumminkin aika kiva juttu, kun sen käy joka päivä katsoa sen, että mikä numero siellä nyt onkaan, että jos siellä on joku vaikka 100. päivä, niin silloinkin on vähän semmoinen, että no ei nyt enää kannata repsahtaa, että olisi kannattanut aiemmin, jos olisi. Ja just tavallaan, kun se joka päivä, mikä me onnistutaan, kumuloi niin paljon hyvää sinne. Että totta kai saa nautiskella just siitä, että nyt ollaan niin eri pisteessä. Niin tulee semmoista tietynlaista itsevarmuuttakin. Ikinä ei saa olla liian varma tietenkään riippuvuuden edessä. Ei. Tiettyä nöyryyttä, mutta se on eri asia kuin se, että näkee myös sen kaiken hyvän ja sen, mitä on tehnyt tähän asti. Ja se, että jos miettii vaikka tulevaisuuttakin, niin sulla on ne niin hyvät työkalut, tietää mitä tehdä vaikka riskitilanteissa tai jos tulisi yhtäkkiä se tai ylipäätään, mitkä asiat johtaa siihen, jotta voi reagoida vaikka omiin tunteisiin ennen kuin ollaan sille. Ne on niin isoja. Kyllä. Mitä sä, Jani, ootat nyt tulevaisuudelta? Onko se erinäköinen kuin 4 kuukautta sitten?
No kyllä se nyt on siis, kyllähän niin kuin totta on se, että kyllähän nyt on aika niin kuin hyvä fiilis. Nimenomaan siitä, että kun jotenkin, nimenomaan siitä, kun se alkas niin kuin hyvissä merkeissä tämä matka ja sitten niin kuin nyt varsinkin, kun ollaan menty jo näin pitkälle, niin mulla on hyvin sen, niin kuin, mutta niin kuin sanoit, että ei saa liian varma olla, mutta kyllä mä aika varma on, että kyllä mä niin kuin tällä tiellä nyt tuun pysymään. Että on niin kuin, sanotaan niin, että ihmettelisin, jos en pysy, mutta tietysti kaikki on aina mahdollista. Mutta kyllä mä nyt odotan tätä seuraavaa 50 vuotta, että jos tämä nyt näinkin menee, niin ihan hyvä. Ei mulla siis mä oon jotenkin, no niin kuin sanoin äsken, mä oon pessimisti, että ei mulla nyt mitään sellaisia ihmeellisiä niin kuin haaveita on muuta kuin se, että jos niin kuin nyt tällä tiellä pysyy, niin se riittää mulle tässä vaiheessa. Ja tietysti jos terveyttä riittäisi, niin sehän on aina se, mitä kannattaa, niin, koska se on se juttu, mikä oikeasti on tärkeää. Senhän tietää kuitenkin että jos tämmöisiä päiviä on, kun nyt on ollut, niin hyvä, se riittää mulle. Ja muistan silloin, kun me sunkin kanssa juteltiin sillä viime vuoden puolella, ennen kuin lähdettiin työskentelemään yhdessä, että se kuulosti melkoiselta vankilalta, se tilanne, mikä siellä oli syömisen kanssa. Ja minä taas puhun aina tosi paljon siitä vapaudesta. Niin onko se saanut jotenkin uuden merkityksen sun kohdalla? No on joo. On kyllä itse asiassa on joo. Sillä lailla, että no niin kuin mä kerroinkin tuossa äsken, että kun se oli se syöminen ja ne asiat oli niin koko ajan tavallaan mielessä, että ne oli niin kuin aamulla ekana ja illalla viimeisenä ja niin sehän on nyt niin kuin täysin poistunut se asia, että en mä niin kuin mieti, siis no mietin mä nyt tietenkin niin, että kyllä ihmisen pitää käydä ruokakaupassa ja näin ja tehdä ostoslista ja sillä lailla ne on mielessä, mutta ei ne muuten sitten oikeastaan olekaan, että ne ei ole enää, että nyt mä pystyn mennä hotelliinkin niin, että en mä illalla mieti, että kun olisipa nyt aamupala, että pääsisi jo sinne, että on se niin kuin sillä tavalla on muuttunut. Ja sehän on niin kuin, mä en ole aina vaan palaan siihen mun tupakan polttoon, kun se on mulle sellainen niin kuin, silloin niin kuin tajusin silloin jo monta asiaa tuommoista, että kyllähän se on niin kuin justiin sama vähän, että jos sä poltat tupakkaa, niin sähän mietit sitäkin tavallaan koko ajan, varsinkin näin, niin kuin nykyään, kun ei missään saa polttaa, niin sähän joka vaikka missä reissussa, niin sä koko ajan vaan niin kuin skannailet, kun sä meet jonnekin paikkaan, että missään täällä voi polttaa, että se on vähän sama. Se on koko ajan niin kuin mielessä jotenkin alitajuisesti se, jos sulla on joku toinen ongelma ja riippuvuus on, että kyllä mulla nyt on hyvin niin kuin vapaa mieli kyllä tuossa mielessä. Ja on tosi kiinnostavaa. Että et sä turhaan siitä ole puhunut niin paljon, että kyllä sä ihan oot tiennyt, mistä puhut vapaudesta. Se pitää myös kokea itse. Niinhän se on. Joo, ja ihminenhän on sillä tavalla kova pää, tai mä ainakin olen, että vaikka kuka puhuisi mitä, niin en mä sitä niin kuin täysin usko vasta kuin sitten, kun sen on itse oikein niin kuin kokenut. Että kyllä, näin se menee. Niinpä. Hei, mä mietin, että ennen kuin laitetaan pakettiin tämä meidän tapaaminen, niin musta olisi tosi mielenkiintoista kuulla. Nyt kun sä oot käynyt tämän prosessin, niin sulla on todellakin puhevapaus tähän. Tiedät, mitä se vaatii lähtee ja että se voi pelottaa ja kaiken muista muuta. Että jos meitä kuuntelee joku, joka on pohtinut sitä, että lähtisi hoidattaa omaa sokeririippuvuutta, mutta se kauhistuttaa koko ajatus, niin onko sulla jotain, mitä sä haluaisit sanoa? Jahas, tämähän meni nyt yhtäkkiä haasteelle. No sanotaan niin, että ainakin nyt pelko pois joka tapauksessa. Että tiedän itse kyllä niin kuin ehdottomasti sen, että siinä on kaikenlaisia, niin kuin, ensinnäkin se häpeä juttuhan on niin kuin, todennäköisesti mikä on kaikilla, jolla on se nyt sitten mikä tahansa riippuvuus tai ongelma, niin siinähän on sellainen määrätynlainen häpeämishomma olemassa, niin se ensimmäisenä niin kuin pois ja mun mielestä niin kuin uskaltaa pyytää apua, sitä on niin kuin kaikenlaisia asioihin on saatavilla apua ja sitä pitää myös niin kuin uskaltaa ottaa sitten vastaan, kun sitä tarjotaan. Että se nyt on mun mielestä
se ensimmäinen asia, niin kuin ainakin mun omalla kohdalla, että ekana niin kuin pitää jotenkin itse niin kuin myöntää itsellensä se, että nyt on niin kuin ongelma, että tämä ei ole, niin kuin tämä ei ole niin kuin ikään kuin omissa käsissä enää tämä homma, että nyt on niin kuin sellainen homma, että nyt tarvitaan niin kuin apuja, niin se on nyt mun mielestä ihan se ykkösjuttu. Ja sitten niin kuin, ja tajuta sekin, että eihän mikään iso elämänmuutos, ei se tapahdu niin kuin sormia napsauttamalla. Että siinä mielessä pitää olla niin kuin realisti, että tajuaa sen, että niin kuin antaa sille aikaa kaikille uusille jutuille. Että ei ne tule niin kuin, että ei, se, niin kuin, ei varmasti ei ole niin kuin helppoa. Sen voin sanoa kaikille, jotka miettii sitä, mutta että senkin myös, että on se silti mahdollista. Että mä nyt olen itse siitä ihan hyvä esimerkki, että en lähtökohtaisesti antanut itselleni niin kuin hirveästi niin kuin sillä lailla, että mä nyt olen kyllä semmoinen, että mä onnistun, mutta että tässä nyt ollaan, nyt on 4 kuukautta tultu. Ja vaikka matka on pitkä, niin tavallaan ainakin mun kohdalla niin muutan 2-3 viikkoa, niin mulla alkaisi kuitenkin niin kuin tuntumaan paremmalta. Ja se tuli ekana niin kuin mun kohdalla siitä, että niin kuin yöunet niin kuin tuli heti, muuttui tosi nopeasti niin kuin paremmiksi. Että mä oon ollut aina semmoinen silloin aikaisemmin, että mä oon niin kuin nukkunut tosi rauhattomasti. Että mä oon niin kuin herännyt 4-5 kertaa yön aikana ja aina vessaa. Ja sittenhän siinä niin kuin herää jo sit niin paljon, että ei sitten enää niin kuin tule uni. Niin kuin, että se on ollut vähän semmoista se nukkuminen, että niin kuin aamusi on ollut aina niin kuin yhtä väsynyt suunnilleen kuin illalla, kun on nukkumaan mennyt. Niin. Että se siinä niin kuin mä huomasin tämän muutoksen niin kuin ekana. Että ihan 2-3 viikkoa, kun olin ollut niin kuin sokerittomana ja näin, niin ne yöunet niin kuin tuli semmoiseksi, että nythän mä en niin kuin herää kertaakaan öisin. Että mä herään sitten aamulla kun herää, mutta että on niin kuin, siinä huomasin, ja se tuli tosi nopeasti, että ei monta viikkoa mennyt siihen. Niinpä, mutta ei voi muuta sanoa kuin, että viisaita sanoja, ja mielenkiinnolla me jatketaan sun kanssa edelleen työskentelevä tässä yksi päivä kerrallaan, ei tässä vielä ole. Kyllä, tässä töitä vielä riittää. Niin, kyllä, ja tämä on nyt loistava alku, ja mä oon tosi otettu siitä, että otit aikaa tälle, ja rohkaistuit tulemaan myös sun omilla kasvoilla kertoa tämän tarinan, koska arvokkaita. Tämä on mun mielestä parasta, mitä jokainen meistä riippuvaisista, toipumisen tiellä olevista riippuvaisista voi antaa. Et saadaan sanoja sille omalle olotilalle ja just kokemusta siitä, että ei ole missään nimessä yksin. Ja jos siellä nyt kuuntelee joku, joka kamppailee sokeririippuvuuden tai syömisen kanssa ja kaipaa sitä apua, niin mulle voi mun nettisivujen kautta varata semmoisen 0,5 tunnin juttutuokion, joka on täysin ilmainen. Eli mä siinä aina kartoitan sitä, että pystynkö auttamaan sinua. Jos en pysty, niin ohjaan sitten semmoiseen suuntaan, mistä voit löytää sitä oikeaa apua. Ja muussa tapauksessa voin katsoa sitten, että olenko oikea ihminen auttamaan sua eteenpäin myös tässä muutoksessa, mitä haet. Mutta kiitos jokaiselle katsojalle, kiitos Jani, ja me kuullaan. Moi! No niin, kiitoksia, moikka!